Moikka, mun nimi on Mikko Virtaneva. Mä toimin projektipäällikkönä ja asiantuntijana Workspace Oyssä. Workspace on muotoilutoimisto, jonka intohimona on ymmärtää ja muotoilla työtä ja tilaa. Workspace on perustettu vuonna 2006 ja tällä hetkellä meillä on noin 30 työntekijää. Meidän tämä ammattilaistiimi koostuu hyvin eri taustasista ihmisistä, että on arkkitehtiä, sisustussuunnittelijaa, diplomi-insinööriä, kauppatieteen maisteria. Meidän filosofian mukaan tilojen tulee mukautua työhön, eikä työn tiloihin. Lisäksi me nähdään, että oppiminen on tulevaisuudessa yritysten todellinen kilpailuedun lähde. Organisaation oppiminen taas tapahtuu ihmisten väisessä vuorovaikutuksessa. Paras tapa ja nopein tapa vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen, vuorovaikutukseen ja ajatteluun on muokkaamalla tilaa. Asiakkaina meillä on ollut kaiken kokoisia kaikkea tekeviä yrityksiä. Me ollaan suunniteltu tiloja niin pienille koodarifirmoille. Me ollaan oltu mukana suunnittelemassa VRn pääkonttoria, isoa pajaa. Me ollaan oltu mukana suunnittelemassa maailman ensimmäistä rikoksettoman elämän naisvankilaa – ja me olla, oltiin mukana kehittämässä puolustusvoimien viikinkitupamallia. Projekteja meillä on kertynyt tässä vuosien saatossa noin pari tuhatta kappaletta. Ja meidän kaikissa ää, projekteissa asiakas ja ihminen on aina siinä suunnittelun keskiössä. Ja tässä kohtaa itse asiassa kysely tulee isoon rooliin meidän prosesseissa. Ja tämän kyselytyökalun avulla me halutaan osallistaa – asiakasyritysten henkilöstöä ja kuulla mielipiteitä kokemuksia. Me halutaan tarjota johdolle dataan pohjautuvaa päätöksentekoa. Ja me halutaan itse sitten samalla tutustua asiakkaaseen. Ja kaikkien näiden tulosten pohjalta me halutaan ennen kaikkea käydä iteratiivista keskustelua asiakkaan kanssa siitä, että missä ollaan nyt ja mihin halutaan mennä. Meidän tarve uudenlaiselle kyselytyökalulle lähti oikeastaan siitä, että maailma on täynnä erilaisia kyselyitä. Monet meidän asiakkaat tekee jo valmiiksi paljon kyselyitä itsenäisesti, niin me haluttiin erottautua tästä massasta. Lisäksi me haluttiin syvempää analyysiä rikkaamaan keskustelun pohjaksi asiakkaiden kanssa. Huomattiin myös, että usein vastaaja miettii jo valmiiksi, että mikä on oikea vastaus, miten tähän kuuluisi vastata ja tämä sitten vaikeutti myös sitä analyysiä, varsinkin kun me mennään tuota seurantakyselyihin. Me halutaan ymmärtää, että missä on tapahtunut aidosti merkittävä muutos. Jeff tarjosi meille ennen kaikkea syvempää analyysiä tämän nelikenttä ajattelun avulla, että se ei pelkästään tarjoa sitä, että mitä mieltä on asiasta, vaan kuinka tärkeäksi se koetaan. Ja tämä pakottaa myös vastaajan miettimään ihan uudella tasolla sitä asiaa, mihin hän on vastaamassa. Toisaalta me saatiin myös apua näiden kiusallisten vastausharhojen poistamiseen tästä datasta. Ja lisäksi me arvostetaan vahvasti sitä luotettavaa ja intuitiivista käyttöliittymää, mikä Jeff-työkalussa on. Eli me saadaan parempaa, enempää ja rehellisempää, joka ennen kaikkea tarjoaa meille sen työkalun käydä asiakkaan kanssa syvempää ja rikkaampaa keskustelua. Kuten mainitsin tuossa aiemmin, niin asiakas on meillä aina keskiössä, minkä takia me ollaan myös vahvasti asiakkaan kontekstissa. Me ei pyritä arvostelemaan meidän asiakkaita kouluarvosanalla, vaan me halutaan oikeasti ymmärtää, että mitkä asiat edistää ja mitkä asiat haittaa niitä tavoitteita, mitkä sille tilaprojektille on annettu. Niin Jeff työkalun nelikenttä kysymykset ja älykäs zoomaus tarjoaa meille aidosti ymmärrystä siitä, että miten asiat on tällä hetkellä ja mihin meidän kannattaa keskittyä, että me päästään niihin tavoitteisiin. Ja toisaalta sitten taas, kun me lähdetään tekemään mittauskyselyitä, niin me saadaan aitoa ja parempaa dataa siitä, että missä on onnistuttu Jeff kyselytyökalun tämä filosofia taustalla on myös auttanut meitä kehittämään meidän omaa ajattelua, kysymyksiä ja itse sitä purkuhetkeä asiakkaiden kanssa. Me ollaan päästy paljon rikkaampiin ja mielenkiintoisempiin keskusteluihin, kun me ei katsota pelkästään numeroita, vaan me katsotaan myös sinne numeroiden taakse tämän zoomauksen avulla. Ollaan saatu monta tosi mieluista yllätystä siitä, että asiakas on itse asiassa innostunut ja lähtenyt avaamaan tätä ilmiötä tai kysymystä ja sen tuloksia entistä enemmän, jolloin me päästään, e päästään, tuomaan ihminen vielä enemmän keskiöä siinä, miten suunnitteluprojektissa ja ymmärtämään asiakasta entistä paremmin. Koska me käytetään tätä kyselytyökalua vahvasti meidän omilla kyselypohjilla, on ollut meille myös tärkeää, että näitä kyselyitä on ollut helppo luoda ja purkaa, niin Jeff on kyllä ehdottomasti ollut hyvä toimiva työkalu tähän. Että me ollaan kaiken lisäksi saatu positiivista kommenttia, että käyttöliittymä on toiminut myös asiakkaan suunnassa ja ennen kaikkea sitten kermana kakun päällä on ollut tämä, että me ollaan saatu hyvin henkilökohtaista palvelua ja vuorovaikutusta tuolta itse Jeffikin asiakaspalveluun suunnasta siitä, että mitä me tarvittaisiin tältä kyselyltä ja miten tämä kysely on kehittymässä tulevaisuudessa. Mä suositteisin Jeffiä semmoisille yrityksille, jotka haluaa nähdä ehkä vähän enemmän vielä vaivaa siihen, että käydään läpi niitä kyselyn tuloksia asiakkaiden kanssa, koska se ei ole pelkästään se, että tässä on raportti, kattokaa sitä, vaan ennen kaikkea tämä interaktiivinen työkalu tarjoaa sen purkuhetkeen asiakkaan kanssa, että luodaan sitä yhteistä ymmärrystä ja tahtoa, että miten tästä lähdetään eteenpäin. Lisäksi arvostan myös sitä vuorovaikutusta, mitä Jeff käy asiakkaittensa kanssa ja pyrkii antamaan mahdollisimman hyvän palvelukokemuksen. Lisäksi äh, yrityksille, jotka haluaa kumppanin tähän kyselytyökalun äh, käyttämiseen, että meille Jeff on toiminut erittäin hyvänä kumppanina, kun me ollaan mietitty, että mitä tästä työkalusta tarvitaan ja mihin sen tulisi pystyä tulevaisuudessa. Kiitos.